Moi katsojat, juuri heräsin sängystä. Tänään on aiheena tosiaankin matka Turkuun. Eli eikö mennä vaan videon pariin? Nyt ollaan matkalla tonne Pasilan asemaan. Nyt ollaan saavuttu Mall of Triplan Pasilaan. Joo, siis täällä mä ootan sitten junaa tonne Turkuun. Men hakee patonkia Subwaysta. Saatiin hankittu Subi ja nyt odotetaan vaan junaa. Nyt toi juna on lähtenyt tuolta rautatien torista, niin sen pitäisi olla kohta täällä. Täällä nyt odotetaan junaa. Sieltä se juna pitäisi kohta tulla. Ja tässä tulee matka Vantaalle. Juuri tultiin tuolta Turun rautatien asemalta ja kävellään nyt tonne asuntoon päin. Ollaan nyt täällä Turun kauppahallissa. Aika hieno tää kauppahalli. Tällaiselta se näyttää. Pikku käytäviä täällä. Paljon eri hallikauppoja täällä. Ihan hieno. Nyt me mennään tänne siniseen junaan. Kyllä tää hieno on ihan kuin junassa olis. Nyt tosiaankin ollaan tilaamassa. Oh, mä sain tällaisen. Kyllä tää vaan on hieno. Täällä me kävellään Turun bussiasemassa. Ja vähän keskustaa katellaan. Eli mennään katsomaan. Nyt me kävellään kuule Aurajoen vieressä. Siinä on se hieno Aurajoki. Jäisenä toi pinta, niin kuin huomaatte. Mutta siinä ei pysty vielä kävellä. Tässä on Aurajoen uusin silta. Täällä on muitakin siltoja, mutta ei näitä uusia.
katsojat, ollaan Turku Vlog Day 2 parissa. Siis joo, nyt ollaan matkalla jonnekin grillaamaan. Täällä on tällainen hieno puisto. Ja hienoja taloja täällä. Itse kun asun Helsingissä, ei tällaisia puutaloja tule nähtyä. Ollaan saavuttu tasoristeyksen pariin. Tässä on mun fölikortti. Joo, siis tässä nyt odotetaan bussia. Ja nyt ollaan saavuttu Ruissaloon. Nyt ollaan täällä grillialueella. Täällä on hieno merimaisema. Ollaan täällä merialueella ja ihan hienoa maisemaa täällä on. Tässä on pikku laituri. Tosi hienoa maisemaa. Mennään kävelemään tuonne ylös, nähdään mitä sieltä löytyy. Täällä se maisema on. Tuolla grilli on päällä. Kohta saadaan makkaroita ja nakkeja. Mennään alaspäin. Mitä tuota aamupalaksi? Tässä on grillatut nakit. Nyt tultiin tänne Denikseen syömään. Me ollaan nyt täällä ravintolassa. Tässä on jäätelöä. Joo, nyt on tultu tuolta Deniksestä syömästä. Täällä on hyvä iltameininki käynnissä. Nyt me ollaan jossain Turun kävelykadulla, niin kuin näette. Hienot nämä valot täällä. Nyt tulee Night Walk at Turku. Tosiaankin lähtemässä Helsinkiin päin. Tässä bussissa on hienot penkit. Ollaan kerrankin saavuttu tänne Turun bussiasemaan. Bussi saapui tänne, ei muuta kuin sisään. Tänne nyt saavuttiin, tänne seurustelupaikoille.
Nyt ollaan saavuttu Helsinkiin. Eli tässä oli tää vlogi. Kiitos kun katsoit vlogin ja muista tilaa kanava.